Siirrymme käsittelemään työpajaa, joka keskittyy tupakkaan ja alkoholiin. Ihan ensimmäisenä lähtökohtana voisin todeta sen, että tavallaan tämä eri asioiden ristiin vaikuttaminen ja niiden ristimerkitys korostuu tupakan ja alkoholin osalta, koska esimerkiksi terveyden eriarvoisuudesta tupakka- ja alkoholikäyttäytyminen selittää ehdottomasti suurimman osan. Alun perin lähdimme liikkeelle ajatuksella, että käsittelisimme myös päihteitä noin laajasti, mutta ymmärsimme aika nopeasti, että syytä hieman rajata tätä ja ottaa tupakka ja alkoholi ikään kuin kahtena tämmöisenä keskeisenä suomalaisena altisteena ja jättää sitten nämä niin kutsutut muut päihteet, pääsääntöisesti laittomat päihteet tämän käsittelyn ulkopuolelle. Tupakan osaltahan historiallisesti on tapahtunut erittäin hienoa kehitystä. Tuo miesten tupakoinnin yleisyys on pudonnut hyvin korkealta tasolta, ja jos mentäisiin vielä tuosta varhaisempiin vuosiin, sinne sotavuosiin, sen jälkeiseen aikaan, niin olisimme ihan maailmanennätystasolla lähdön osalta, mutta myöskin tuon aleneman osalta tähän päivään tultaessa. Naisten osalta kehitys on ollut vähän toisen näköistä. Aikanaan naiset polttivat vähemmän, ja sitten emansipaation myötä halusivat tässäkin asiassa seurata miehiä, ja valitettavasti tämä oli huono malli, ja naiset lisäsivät tupakointia jonkun verran. Nyt sitten viime vuosina kehitys on ollut myönteisempää. Ja nuorilla, tai tässä ei ole ihan nuoria, mutta 15-24-vuotiaita noiden haaleiden viivojen osalta, niin kehitys on ollut myöskin hyvin myönteistä. Mutta mikä tässä kuvassa myöskin on noiden punaisten nuolien osalta näytetty, on se, että näiden sosiaaliryhmien väliset erot ovat edelleen suuria. Itse asiassa tuossa on nyt vähän vanhat luvut, korjasin ne, mutta ei ole tähän esitykseen tullut. Eli jos tuo ylempi nuoli osoittaa korkeiten koulutettuja miehiä, niin heidän päivittäinen tupakointinsa on tasolla 19%, ja tuo alempi nuoli, jonka on tarkoitus osoittaa aliten koulutettua miesten ryhmää, niin heidän päivittäinen tasonsa, korjaan toisinpäin, nyt meni väärinpäin. Eli ylempi nuoli on aliten koulutetut ja heillä se on 19 ja korkeimmin koulutetuilla ryhmällä, niin tuo päivittäinen tupakointi on tasolla 3,5-4%. Valtava ero, eli jos pelkästään tässä tupakoinnin yleisyydessä päästäisiin sille tasolle, missä ollaan jo ikään kuin parhaimmassa ryhmässä, niin me oltaisiin perillä. Suomi olisi savuton. Alkoholin osalta tätä on jo näytetty. Kulutus on vuosikymmenen aikana kivunnut aika reippaasti erilaisten vaiheiden jälkeen. Ja viime vuodet, tässä on nyt vuoteen 2016 saakka tuo käyrä, niin on ollut parempaa kehitystä. Ja nyt sitten jännityksellä odotamme, mitä tulee tapahtumaan. Tämä ei ole alkoholin kulutuksen osalta ihan koko kuva, että jos me katsotaan niin kutsuttua haitallista kulutusta, joka tarkoittaa sitä kulutustasoa audit-kyselyjen osalta, josta jo alkaa tulla riskejä tai joka ilmentää riskejä, niin se ei ole ihan vähäistä, vaan sieltä löytyy näiden tutkimusten mukaan sellaisia tasoja, että edelleen meillä on jopa noin 35-40% sekä miehistä että naisista sellaisella tasolla, joka voi jo ilmentää riskejä, terveysriskejä alkoholin kulutuksen myötä. Eli että suomalaiset eivät ole ihan tässä suhteessa yhtä hyvällä tolalla kuin tupakan osalta. Ja huomautan tai totean myöskin sen, että kuten ehkä totesitte tai hoksasitte, niin WHO on tässä tavoitteen asetannassa, niin puhutaan haitallisesta alkoholin kulutuksesta. Ja tämä käsite haitallinen alkoholin kulutushan on tämmöinen poliittinen kompromissi. Todellisuudessa terveyden näkökulmasta ei ole olemassa haitatonta alkoholin kulutusta, vaan kaikki alkaen ensimmäisestä annoksesta alkaen niin on lähtökohtaisesti niin haitallista terveyden näkökulmasta. Eri sairausryhmien osalta vähän eri tavalla painottaen, mutta joka tapauksessa
terveysriski syntyy jo hyvin tai pienestä kulutuksesta. Työpajan johtopäätökset voidaan tiivistää näihin viiteen. Ensimmäisenä tuo mainitsemani näkökulma terveyden eriarvoisuuden kaventamiseen tai terveyserojen kaventamiseen. Nämä ovat erittäin tärkeitä keskeisiä tekijöitä sen suhteen. Sen tunnustaminen sosiaali- ja terveydenhuollossa tai yleensä meidän järjestelmässä, että tupakka- ja nikotiiniriippuvuus ovat sairauksia ja vakavia sellaisia sairauksia, joihin siis pitää suhtautua hoidollisesti myös tällä näkökulmalla. Meillä on aika paljon puutteita parhaimmassakin tapauksessa näiden sekä tupakan että alkoholin suhteen palvelujen saatavuuteen, toimivuuteen. Tupakkariippuvuuden hoitoon keskittyneitä yksiköitä on hyvin vähän, aivan liian vähän, ja edes tällaisia konsultaatiopisteitä niin on hyvin vähän. Sama pätee myöskin osin alkoholin osalta. Tosin alkoholissa meillä on ehkä enemmän pitempää perinnettä siinä, että näitä alkoholisairauksia tai alkoholiriippuvuutta eri tavoin myöskin sosiaali- ja terveydenhuolto kohtaa ja hoitaa. Tuo neljäs pointti on juuri tässä ajassa erityisen tärkeää, mutta se on toki myös historiallisesti tärkeä näkökulma tulevaisuuteen entistä tärkeämpi. Eli meidän alkoholipolitiikka tulisi tehdä terveyden ehdoilla ja ottaa huomioon ne asiantuntijanäkemykset, joita on esitetty hyvin painokkaasti jo nyt tämän käsittelyssä olevan alkoholilakimuutoksen tai uudistamisen yhteydessä. Ja sekä tupakan että alkoholin osalta erittäin tärkeää varhainen tunnistaminen ja varhainen tuki. Tupakoinnin ehkäiseminen on huomattavasti helpompaa sen yhden ihmisen osalta kuin lopettaminen ja lopettamisen tuki. Ja todennäköisesti sama pätee enemmän tai vähemmän myös alkoholiin. Alkoholissa varhainen ongelmakäytön tunnistaminen ja tuki siinä tilanteessa. Ja meidän pääsuositukset ovat tosiaan nämä kaksi tämän työpajan osalta. Eli meidän pitäisi sosiaali- ja terveydenhuollossa panostaa entistä painokkaammin tupakka- ja nikotiiniriippuvuuden hoitoon ja alkoholiongelmien osalta tai alkoholin käytön osalta tehostaa tätä ehkäisyä ja riskikäytön ongelmien varhaista toteamista ja siihen kohdistettua hoitoa. Ja tämä ei ole vain jonkun tietyn alkoholiin paneutuneen sosiaali- ja terveydenhuollon toimintayksikön asia, vaan se on koko palveluketjun asia. Ja tässä myös korostuu se, että tietoa välitetään ajankohtaisesti ja tasaisesti eri toimijoiden välillä, jotta nämä merkit varhaisista ongelmista tai tunnistetut merkit varhaisista ongelmista niin välittyisi niille, jotka sitten asialle voi jotain tehdä. Kiitoksia.